Oli Pöytsikin varmaan menossa. Mä en ollut nimittäin kuulemassa sitä kyseistä keikkaa. Oliko se hyvä? Hyvä. Tyytyväisiä asiakkaita. Silloin niinku pitäis kasvaa ja uudistuu. Kelaat sama ruppi kunnes se jumittuu. Kaikki seisova talot, jähmeät patsaat, joita puolustan. Niihin voimasi satsaat, ne on niin rakkaat, pikku harhakuva. Kun virta vie sua mukanaan kaikkeen uuteen, takerut kirjaa, takerut taiteeseen. Ja maalit sun pelko, ja varo astumasta sinne, missä se verso on. Elän puoli teholla, miksen se susta kertoo? Miksen ottais omas potentiaalista selkoo? Ja jos sä auto itsessään ja suurena määrinä, tiedät sä on uhri ja maailma on väärässä. Käyt vajareilla, miksen se susta kertoo? Rillan yli nojate, lyhyyttä alate, rakkautta tuhlate, sydä käsiä pate, ketutusta uvate, karsinasta karate, seuraavalle peli on jäänyt sua varten. Mun mielestä Kuustokissa on saavutettu nyt sen seuraava leveli, paljon puhuttu. Mut siinä se on joka ikisen oma henkilökohtainen seuraava leveli ja just tos noin käden ulottuville. Ottakaa haltuun! Jos sä vaalit sun peltuu, niin kuin farmari peltuu. Ja valon astu vasta sinne, missä se verso on. Enää tuoli teholla, sen se susta kertoo. Ja miksi ottais omas potentiaalista selkoo? Ja jos sä auroit itsessään ja suurina määrinä, kun virta vie mua mukana kaikkeen uuteen, sano mulle